te tiedätte tämän Marinin hallituksen. Se aloitti työnsä sillä, että se päätti lisätä vuositasolla julkisia menoja, noin puolitoista miljardia euroa vuositasolla. No, tämä piti rahoittaa työllisyyden parantamisella ja julkisen talouden piti olla tasapainossa vuonna 2023, kun hallitus lopettaa. No ei tullut niitä työllisyystoimia, joilla nämä menot olisi rahoitettu. Sitten iski korona. Ja tämä koronakriisi johti ymmärrettävästi ja oikein siihen, että joudutti ottaa miljarditolkulla lisää velkaa. Mutta kun korona ensi vuonna toivottavasti on ohi, niin olisi tarkoitus palata menokehyksiin ja olisi tarkoitus työllisyyttä kohentaa huomattavasti. Näistä hallitus nyt puoliväliriihessään riitelee. Kepu on löytänyt riihen alla tämmöisen sisäisen vastuullisen taloudenpidon kannattajan puheenjohtaja Saarikko on sanonut, että katsotaan velkakelloa mieluummin ja edustetaan niitä veronmaksajia, jotka on huolissaan velkaantumisesta. No, hyvä puheenvuoro. Ja ryhmäpuheenjohtaja Kurvinen sanoi Aatookissa täysin kokoomuslaisin äänenpainoin, että tämä velkaantuminen pitää saada loppumaan, pitää tehdä julkista taloutta vahvistavia työllisyystoimia ja että työnteon pitää aina kannattaa. Hyvä, Kurvinen, mutta Kepu on nyt pullistellut tässä riihen alla. Ja aikana. Minä ennustan, että tämä kepun kupla puhkee ja riihestä tullaan ulos sellaisella tuloksella, jossa rikotaan ensimmäisen kerran yli 30 vuoteen näitä menokehyksiä. Satoja miljoonia pannaan lisää rahaa ensi vuonna ja myös seuraava vuonna yli sen, mitä on sovittu menokehyksiksi jo vaalikauden alussa. Mutta oma lukunsa on Demareitten Matias Mäkynen. Hän nimittäin sanoi tässä samassa a että jokainen työllinen vahvistaa julkista taloutta. Tämä oli sanatarkka sitaatti. Jokainen työllinen vahvistaa julkista taloutta. Hei Matias, palkatkaa sinne valtioneuvostoon lisää poliittisia erityisavustajia, vaikka kymmenen kappaletta ja pari valtiosihteeriä saman tien. Teillähän on niitä niin vähän. Ja jokainen työllinen lisää ja vahvistaa julkista taloutta. Siis on aivan idea. Miten se voi vahvistaa julkista taloutta, että veronmaksajan rahoilla palkataan julkiselle sektorille lisää väkeä? Tämä on niin pöllö idea, että Matias, saat kyllä selittää tämän mulle ja monelle muullekin. Tämä tällä kertaa. Moikka!